se olisi iltapäivää vaan ja tuossa tässä kotimatkan varrella, kun mä olin kotiopäin menossa tässä ja sit mä huomasin, että mitä hittoa, täällä on kattilan lasikansi. Vielä kun kattilan löytäisi, niin tässähän voitaisiin kohta pyöräyttää ruokavinkkikin samalla, kun näitähän löytyy näitä kattiloita ja tällaisia löytyy melkein tätä täältä ulkoa. Niin se oli tossa noin vaan se, siinä se on ollut ja siihen sen mä jätänkin. Kyllä tätä aika hyvin löytää, että vielä kun olisi kattilan löytänyt, niin sitä olisi pyöräytetty ruokavinkki. Lusikkahan jo meillä on, kun sekin löytyy tuossa matkan varrella, mutta en ottanut sitä nyt matkaan niin. Aika hyvin täällä on tavarat melkein löytynyt matkan varrella. Tai ei tarvitse itse ostaa mistään, kun ne löytyy maantien varrella. Kun ihmiset heittelee tavarat tänne mättäälle, niin ne täältä löytyy. Juu, ja aurinko vaan jatkaa paistamista tässä tänään. On ollut niin upea päivä, pieni tuuli tässä, mutta se ei haita menoa. Mennyt vaan eteenpäin tässä. Ja se olisi sitten kohta syömään vähän kanaa ja kasviksia ja tämmöstä. Kyllä. Polkupyöräilijä tuli vastaan ja vähän varmaan ihmetteli, että mitä hemmettiä täällä tapahtuu. Joku kulkee kameran kanssa ja puhuu itsekseen, niin joku voi vähän, joku varmaan toi. En tiedä, tuliko toi pyöräilijä takaa, kun se käänti päätänsä tänne päin, kun se meni mun ohi ja katsoi, niin kuin, että mitä hitto täällä tapahtuu. En huomannut pyöräilijää. Ei kai se nyt videolle tullut, mutta joo. Ei kun mä jatkan tästä kodios syömään ja nauttimaan tästä torstaipäivästä. Ei tässä sen kummempaa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä, tähän. No niin, iltapäivää vaan. Just tuli tosta kotiot, ulkoilusta ja mitäs mä nyt sanoisin tähän päivään. Muuten on ollut hieno ilma, ulkona on hieno, tuossa tuli hienosti käveltyä, tykkäsin kyllä ja tällaista, mutta on tää päivä, ei tässä päivässä niin kuin muuten mitään vikaa on, mutta ainoa mikä juttu on, niin nyt mulle on tullut 3 kertaa ja 3 eri firmasta on tullut omaan numeroon, ei faninumeroa, vaan omaan numeroon soittona. Ja sitten on ollut laitettu sinne vastaajaan, että olen jättänyt soittopyyntönä kyseiseen firmaan. Ja mä oon vähän ihmetellyt, että mikä tämä homma nyt on. Ja sitten toi eilinen, nyt viimeisin mikä tuli, niin sanottiin, että mä olisin eilen illalla netissä laittanut viestiä ja jättänyt soittopyynnön johonkin tiettyyn firmaan, mä en nyt sitä mainita, mikä se oli, mutta niin netissä tehty se, että olisin eilen illalla netissä tehnyt sen, että olisin niin kuin asiaan liittyvää jättänyt soittopyynnön, että ihmettelen vaan, että mistäs nyt tuulee, että kuka tällaista harrastaa ja tekee tällaista. Joo, mä en ole niihin 3 firmaan en ole itse ottanut yhteyttä ja mulla ei ollut edes netti päällä eilen illallakaan. Mä suljin sen aika hyvissä vaiheessa. Mä kattelin Zenaa ja sitten mä kattelin kyllä isäosaa, niin en ole missään vaiheessa pystynyt edes laittaa mitään soittopyyntöä pyytää mihinkään firmoihin. On se kyllä jännä, että jollakin on nyt paha olla, että sen pitää purkaa paha oloa sitten meikäläiseen tai johonkin muuhun sitten. Että on kyllä vähän ihmeiseltä, mistäs nyt tuulee, että kyllä, muuten tässä on mennyt päivä hyvin, että ihmetellyt vaan, kun puhelimet soi, eikä loppua näy millään, ja sitten tulee semmosia tekstivastaajan viestejä, että ihmettelen vaan, että mistä tuulee. Joo, en tiedä mikä on homman nimi, mutta oli pakko tehdä video tästä, ja mä rupeen kohta, kun mä oon syönyt tossa, niin purkaan noita videoita, mitä tuli kuvattua tossa, ja tommosta, niin ei mulla muuta, eli kyllä se tästä, mä ihmettelen vaan, että mikä tää homma on, että tuleeko lisää soittoja vai rauhoittuuko ne ollenkaan. Ei tässä sen kummempaa, niin näihin kuviin, näihin torstai-iltapäivän tunnelmiin täältä, tähän.